Tällä videolla opiskellaan esitysgrafiikkaohjelman peruskäyttöä. Esitysgrafiikkaohjelmalla voidaan luoda havainnollistavia digitaalisia esityksiä, jotka toimivat hyvin sellaisenaan tai esimerkiksi suullisen esityksen tukena. Sovelluksena tässä käytetään ehkä kaikkein yleisintä ja käytetyintä sovellusta Microsoftin PowerPointia. PowerPointia voit käyttää työpöytäsovelluksena tietokoneessa, mobiililaitesovelluksena tai verkkosovelluksena nettiselaimessa. Huomaa, että PowerPointin kaikki työkalut eivät ole käytettävissä mobiiliversiossa ja verkkoversiossa. Jos siis haluat ohjelmasta kaiken irti, on hyvä silloin käyttää työpöytäsovellusta tietokoneessa, niin kuin tässä demonstraatiossa tehdään. Avataan aluksi PowerPoint työpöytäsovelluksena. Sinulle avautuu valintanäkymä, josta voit aloittaa uuden PowerPoint-esityksen tekemisen tai avata aikaisemmin käytössä olleen PowerPoint-tiedoston esimerkiksi muokkaamista varten. Kun opettelemme tässä PowerPointin peruskäyttöä, aloitetaan opiskelu tekemällä uusi esitys. Valittavanasi on tyhjä esitys, joka tarkoittaa sitä, että aloittamaasi uuteen esitykseen ei ole valmiiksi määriteltyä ulkoasua, vaan diapohjat ovat valkoisia. Vaihtoehtoisesti voit aloittaa uuden esityksen rakentamisen jostakin valmiista teemasta, joka tarjoaa valmiit väritykset ja asettelut esityksesi pohjalle. Voit halutessasi muokata näitä valmiitakin teemoja mieleiseksesi. Jos haluat nopeasti luoda näyttävän PowerPoint-esityksen, nämä teemapohjat ovat varsin näppäriä. Lähden rakentamaan tätä omaa esitystäni valmiista teemasta ja valitsen teemaksi Damastin. Valitaan sitten Luo ja uusi PowerPoint-tiedosto avautuu. Ennen kuin lähdemme aloittamaan esityksen tekoa, tutustutaan vähän PowerPointin käyttöliittymään. Samoin kuin muissa Microsoftin Office-sovelluksissa, erilaiset työkalut ja toiminnot löytyvät sovellusikkunan yläosasta välilehtien takaa. Oletuksena ohjelman avautuessa välilehdistä on valittuna aloitusvälilehti, jonka takaa löytyvät kaikkein keskeisimmät PowerPointin toiminnot. Toiminnot ja työkalut on jaoteltu ryhmiin. Tällä aloitusvälilehdellä ryhmiä on 7. Lähdetään sitten rakentamaan ensimmäistä esitystämme eteenpäin. PowerPoint-esitys rakentuu dioista. Dianimi on peräisin vanhoista diakuvista, joita aikanaan heijastettiin diaprojektorilla valkokankaalle. Uudessa PowerPoint-esityksessä, josta voitaisiin myös käyttää nimitystä diaesitys, ensimmäisen diaesityksen oletusasetuksena on otsikkodia. Tämä helpottaa ja nopeuttaa työskentelyn aloitusta, koska useimmat esitykset alkavat joillain otsikoinnilla. Voit katsoa dian asettelun viemällä hiiren osoittimen näytön vasemmassa reunassa olevaan dianäkymään ja siellä halutun dian kohdalle. Paina oikeaa hiiren painiketta ja valitse avautuvasta valikosta asettelu. Diojen erilaiset asetteluvaihtoehdot tulevat näkyviin ja valittuna oleva asettelu näkyy aktiivisena. Täältä voit käydä tarvittaessa vaihtamassa dian asettelun haluamaksesi. Säilytetään tämän ensimmäisen dian asettelu otsikkodiana, eli aloitetaan tämä esitys otsikkodialla. Dian sisältöä muokataan isommassa diaikkunassa. Pääotsikon voi muokata klikkaamalla ylempää kehystä. Voit kirjoittaa haluamasi otsikon suoraan tähän. Kirjoitetaan otsikko. Voit tässä kohtaa valita ihan omasi. Lisätään tähän vielä täsmentävä alaotsikko.
Otsikoita pääsee tarvittaessa muokkaamaan uudelleen klikkaamalla haluttua kehystä. Ensimmäinen dia on valmis. Usein PowerPoint-esityksiin ei kirjoiteta pitkiä tekstejä, vaan esimerkiksi keskeiset asiat tuodaan esille luetteloina, joista esimerkiksi luennoitsija kertoo sitten suullisesti tarkemmin. Katsotaan, miten luettelo tehdään. Lisätään esitykseen uusi dia. Katso, että olet aloitusvälilehdellä ja valitse toiminto Uusi dia. Näytölle avautuu valikko, josta voit valita haluamasi asettelun uudelle dialle, eli diatyypin. Hyvin moneen tarkoitukseen soveltuu dian asettelu, otsikko ja sisältö, muun muassa luettelon tekemiseen. Valitaan se dian asetteluksi. Dioissa on hyvä olla aina otsikko. Lisätään se ensimmäisenä. Otsikko ja sisältö diassa on luettelopohja valmiina luettelomerkkeineen. Klikkaa luettelomerkin jälkeistä tekstiä ja kirjoita siihen omasi. Tulen tähän luettelemaan kalastusvälineitä, joita perhokalastuksessa tarvitaan. Uuden luettelomerkin saan painamalla Enteriä. Jatkan luetteloa eteenpäin. Lisään myös, mitä muuta harrastuksessa tarvitaan. Koska luettelossani on nyt kahden tyyppisiä asioita, haluan ne erottaa toisistaan. Käytänkin sisennyksiä, jotta luettelosta tulee luettavampi ja havainnollisempi. Kalastusvälineet ja muuta ovat päätasoja ja niihin alapuolella olevat asiat liittyvät. Siispä sisennän nämä luettelon kohdat klikkaamalla kohdistimen sanan alkuun ja painan sarkain näppäintä. Toistan toiminnon haluamilleni kohdille. Näin luettelo on muokattu. Jos haluat tehdä lisää tasoja, klikkaa halutun luettelorivin tekstin alkukohtaa ja paina sarkain näppäintä. Voit siirtää tekstin edelliselle tasolle näppäinkomennolla vaihto sarkain. Kuvat ja graafiset muodot tuovat väriä ja elävyyttä PowerPoint-esitykseen. Tehdään seuraavaksi dia, jossa käytetään kuvaa ja graafisia muotoja. Lisätään dia ja valitaan asetteluksi otsikko ja sisältö. Annetaan dialle otsikko. Lisätään seuraavaksi diaan kuva. Voit valita omia kuviasi tai etsiä internetistä online-kuvia. Koska tietokoneeni on verkossa, käytän tässä online-kuvia. Valitsen dian alemmasta kehyksestä online-kuvat. Kirjoitan hakusanan kuvan löytämiseksi internetistä. Kuvahaku on tässä rajattu koskemaan Creative Commons-lisenssin alaisia kuvia, eli vapaasti käytettäviä kuvia internetistä. Voin siis näitä kuvia käyttää esityksessäni. Valitsen kuvan klikkaamalla sitä ja lisään sen diaani. Sovitan kuvan haluamaani kokoon ja paikkaan diassa. Tässä tapauksessa keskitän sen diaan PowerPointin tarjoamien apuviivojen avulla. Lisään sitten graafisia muotoja diaan. Siirryn välilehdelle lisää. Valitsen sieltä toiminnon muodot. Valitsen muodoksi suorakulmion, jossa on pyöristetyt kulmat. Luon hiiren avulla haluamani kokoisen muodon. Haluan lisätä tämän muodon sisään tekstiä. Painan muodon sisällä oikeaa hiiren painiketta
ja valitsen Muokkaa tekstiä. Nyt voin lisätä haluamani tekstin muodon sisään. Koska haluan 4 samankokoista muotoa, saan ne kätevästi kopioimalla tätä valmista. Klikkaan oikealla hiirellä muotoa ja valitsen Kopioi. Sitten menen diassa tyhjään alueeseen, painan hiiren oikeaa painiketta Liitä. Niin monta kertaa, kunnes minulla on 4 samanlaista muotoa. Sijoittelen muodot dialle raahaamalla. Saan ne aseteltua apuviivojen avulla. Muokkaan vielä muotojen tekstit. Diasta tuli ihan kivan näköinen. Katsotaan sitä vielä esitysnäkymässä. Esitysnäkymän saat, kun valitset välilehden diaesitys. Jos haluat aloittaa esityksen nykyisen dian kohdalta, valitse nykyisestä diasta. Pääset nopeasti takaisin muokkaustilaan Escape eli poistumisnäppäimellä. Taulukot ovat hyvä väline havainnollistaa asioita myös PowerPoint-esityksissä. Niiden tekeminen on varsin helppoa. Luodaan uusi dia. Valitaan dian asetteluksi otsikko ja sisältö. Muokataan otsikkoteksti. Tarkoituksena on luoda taulukko, jossa esitellään vuoden 2019 kalasaalista. Valitse dian alemmasta kehyksestä työkalu Lisää taulukko. Näytölle avautuu ikkuna, johon voit syöttää taulukossasi tarvitseman määrän rivejä ja sarakkeita. Tarvitsen omaan taulukkooni 2 saraketta ja 4 riviä. Ensimmäiselle riville laitan sarakeotsikot. Klikkaan haluttua taulukon solua, jotta pääsen kirjoittamaan siihen. Viereiseen soluun pääsen sarkainnäppäimellä, nuolinäppäimellä tai klikkaamalla solua. Täydennän taulukon tiedot. Katsotaan, miten voit lisätä taulukkoon rivejä tai sarakkeita, jos vaikka tarvitsetkin niitä enemmän. Haluan lisätä tämän taulukon loppuun yhden rivin. Klikkaan jotakin solua alimmalla rivillä hiiren oikealla painikkeella. Avautuvasta ikkunasta valitse toiminto lisää. Ja sieltä lisää rivit alapuolelle. Klikkaan seuraavaksi solua, johon aion kirjoittaa ja täydennän taulukon. Jos haluat poistaa rivejä tai sarakkeita, se onnistuu yhtä helposti. Haluan nyt poistaa äsken lisäämäni rivin. Klikkaan jotakin solua alimmalla rivillä oikealla hiiren painikkeella ja avautuvasta valikosta valitsen poista. Ja sieltä poista rivit. Vastaavalla tavalla voit siis poistaa tai lisätä myös sarakkeita. Tämän dian taulukko on nyt haluamassani muodossa. Kaaviot ovat havainnollistava vaihtoehto diaesityksissä. Teen äsken luodusta kalansaalistaulukosta kaavioversion. Lisätään uusi dia ja valitaan asetteluksi otsikko ja sisältö. Muokataan otsikko. Valitaan dian alemmasta kehyksestä työkalu Lisää kaavio. Kaaviotyyppejä on monenlaisia. Haluan esittää kalansaaliin kolmiulotteisena ympyräkaaviona. Valitsen ympyräkaavion ja tarkemmin
kolmiulotteisen ympyräkaavion. Dianäkymässä on nyt ympyräkaavio, joka on jaettu neljään lohkoon. Ohjelmaan on avautunut myös taulukkoikkuna, jonka avulla voin muokata kaaviota. Muokkaan ensin taulukon avulla kaavion otsikon haluamakseni. Sen jälkeen muokkaan taulukon A-sarakkeessa olevat kaavion lohkojen nimet mieleisiksi. Tässä tapauksessa niihin tulee kolme kalalajia. Klikkaan solua, jotta pääsen muokkaamaan. Voin kirjoittaa suoraan vanhan sisällön päälle. Sitten muutan B-sarakkeen tiedot. Rajaan kaavioon haluamani taulukon sisällöt näin. Kaavio näyttää hyvältä, voin sulkea taulukon. Kaavion selitteet näkyvät sen alapuolella. Kaaviosta näkee, että puolet saaliista on siikoja. Muokataan kaaviota vielä siten, että saalismäärät näkyvät. Klikkaan hiirellä kaavion kehyksen aktiiviseksi. Klikkaan muokkaustoimintoa, joka on merkitty plus-merkillä. Avautuva ikkuna kertoo, että kaavion tiedoista on tällä hetkellä näkyvillä sen otsikko, eli saalis, ja selitteet, eli kalojen nimet. Valitaan myös näkyville arvopisteiden otsikot, jolloin kaaviossa näytetään muokkaamani taulukon kalamäärät. Voin määritellä kaavion arvojen esittämistä lisätoiminnoilla täältä. Katsotaan vielä, miltä valmis dia näyttää koko näytöllä. Tehdään vielä yksi dia esitykseemme. Valitaan uusi dia. Valitaan asetteluksi otsikko ja sisältö. Muokataan otsikko. Kirjoitetaan diaan vähän tekstiä. Poista luettelomerkki askelpalautin näppäimellä ja voit kirjoittaa. Haluan keskittää tekstin maalaamalla tekstin. Ja oikealla hiiren painikkeella saan keskitystoiminnon. Haluan vielä luoda diaan linkin internettiin. Selaimessani on haluamani sivu. Kopioin sen osoitteen. Valitsen haluamani pätkän tekstiä linkiksi. Klikkaan oikealla hiirellä ja valitsen toiminnon linkki. Liitän nettiosoitteen. Teen kohtaan osoite ja OK-painikkeella luon linkin loppuun. Loppudia linkkeineen on valmis. Katsotaan vielä diaa esitysnäkymässä ja testataan linkin toimivuus. Katsotaan vielä tehty esitys kokonaisuudessaan esitystilassa. Aloitetaan diaesitys alusta. Diaesityksessä voi edetä painamalla mitä tahansa näppäintä. Nuolinäppäimellä vasempaan voit liikkua esityksessä taaksepäin.